Se on Markusta taas morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä, tai katsotaan pyöräilläänkö. Vesan pyörä on vähän rikki ja pyörävuokraamon kaveri tuli katsomaan sitä. Ja, nähdään, että tänään on vähän tämmönen sateisempi päivä, että mennään vähän. Good morning. Good morning! Mutta saadaan vähän uutta osaa, eli ketjut ainakin vaihdetaan, että katsotaan, toivottavasti ei mitään muuta ole rikki. Mä en löytänyt muuta, mutta saattaa sitä olla. Mutta jatkellaan tästä. Up, yeah. Now, yeah, because it's too short now. I think that we need to cut the chain. Yeah. I have done it 2 times already. Tommoset pihdit pitää olla matkassa. Joo, nyt näytetään Timolle pipo, että on se laitettu päähän, kun mitä sponsoroitiin Sisun pipolla. Käykää Sisu Outdoorista hakemassa fillaria vuokralle. Voitte äkästyä tuossa, mutta XP Planning, kun tuutte Osakaan. Erittäin hyvä palvelu. Kaveri ensimmäistä kertaa reissun päällä pyörää korjaamassa. Joo. Mä luulen, että tässä jos mä olisin hoitanut tämän homman, olisi mennyt vähän pidempään. Joo. Ja tietysti tähän auttaa, kun on kunnon työkalutkin matkassa. Eikä sen lisäksi, että vaihdettiin ketjut, niin korjataan vähän takajarrua. Se vähän laahas, niin ei kohta laahaa enää. Se on niinku mahtava idea. Värikoodatut 6-kulma-avaimet. Mä haluan kanssa. 9:10. Joo. Täällä ollaan ihan aikataulussa lähdössä noin niinku hyvässä aikataulussa ja meillähän ei ole tässä mitään hätää. Katsotaan kuin käypi. Miten keli jatkuu, että jos pysyy tämmösenä, niin tässähän menee hyvin. Ja nyt sitten käännetään oikealle. Huppu päähän, niin nyt tämän päivän projekti on sellainen, että ainakin ajetaan tuohon Mimaan saakka. Hop, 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 hop. Oho! Tippu! Se ei ollutkaan kiinni. Se tossa varmaan kun sinä pomppasi, niin tämän takia ei tällä mitään kovin kallista tuolla. Noniin, nyt meni toi. Noniin, kyllä se on. Se vain ei. Oikea koko, mutta ei vain. Väärä asennus. Niin, en ollut vain laittanut kunnolla. Noniin. Sitten uusi yritys ja menoksi. Noin. Mut tänään siis me lähdetään tuonne Mimaan ainakin joka 20 kilometrin päästä. Se on mikään minimi tavoite. Sitten on sellainen, että jos niinku keli näyttää ja ajointoa on, niin sitten on oliko nyt Miosti vai Miostima tai jotain siihen suuntaan, niin sinne on sitten 40 kilsaa. Sinne ei välillä hotelleja, jotka olisi auki. Me nyt ollaan täällä vähän niinku, mitä ilmeisesti vähän off-season, että koska toi vuokraamon kaverikin kyseli, että mitä kelistä ollaan oltu mieltä, onko liian kylmä, mutta eihän toi nyt eilisesti ollut millään kylmä ja eikä tää nytkään, kun löi pitkää kalsaria tonne sadehousun alle, niin tämähän on varsin hyvä, kunhan ei liian kovaa raskaasti polje, ettei kuuma tule. Aha. Täällä valitan kuvan laatua tällä videolla, koska puuttuu tosta kamerasta tommonen vyyhtimetri. Aika nopeasti sitten aina linssi menee. Ja vetää sen sormikkaat käteen. Joo, vetään parkki tästä. Tässä on hyvä, kun tässä on pitkä suora. Eli hanskaa käteen. Niin mukavampi tehdä nyt, kun sitten kun palelee. Että luotettavaa veden pitävää hanskaa, mutta se on ehkä kuitenkin
kuitenkin parempi kuin Märkänäkin nämä lämmittävät. Niin, märkänäkin jotakin tekee. Joo. Tämmönenhän se Japani on, mitä mä niinku ajattelin, että on, että sataa aina, mutta nyt 2 päivää jo ajettiin ilman vesisadetta ja nyt näyttää toi ennuste, minkä niin pitkälle kuin se näytti, niin olevan sitten tämän päivän jälkeen aurinkoista. Että jos näin on, niin meillä on käynyt kyllä äärimmäisen hyvä tuuri. Pakko tässä vaiheessa reissua ajaa vielä tätä sadepäivääkin, koska jos ei aja, niin sitten voi käydä niin, että pitää alkaa keksimään vaihtoehtoisia kulkumuotoja takaisin Osakaan palaamiseen. Päästään taas tommoselle ilmeisesti tommoselle pyörätie-tyyppiselle ratkaisulle. Ehkä ainakin. On täällä yöllä tullut vettä, kun on aika isoa lätäkkää. Ei ollutkaan pyörätie-tyyppinen ratkaisu. Mutta tämmöinen pikkutie, niin ei se haittaa. Tämä on ihan jees. Sitten mennään suoraan. Ja meillä on ylämäki. Lyötään siihen sitten pientä vaihetta ja täyttä avustusta. Ja tästä pitää tosissaan saa polkea. Noin. Taas on tää sama Jannu. Sen mainos. Aika hauskaa reittiä tämä kierrättää tämä meidän. Ja sit pitäisi olla joo, näin. Ei, tämä kuule loppu. Tämä ei kyllä tiennyt mihin mennään. Sen mielestä tosta kääntyy vasemmalle. Ei siitä kyllä mihinkään käänny. Yritetään päästä sille jonnekin. Sen mielestä tästä menee tie tonne päin, mutta minun mielestä ei mene. Nyt tää ei tunnista kasvojen tunnistusta. Joo. No ihmetellään. Ei tästä kyllä mene mitään, että taas tosta toi viereinen oikealle. Sitten kohta pitäisi päästä oikealle reitille taas. Tänne mentiinkö? Vai pitikö mennä toista laitaa? Aha. Tällä väärällä rannalla. Mutta tuolta pääsee siltaa pitkin yli. Mennään tuolta. Kato siinä. No, se lähti äsken meitä karkuun tuolta. Joo. Mä olen kytänyt niin tarkkaan tätä karttaa ja silti ajan väärään, että mä en tiedä onko keli vai mikä, mutta tää ei ihan pidä nyt niinku tämä kepsi niin en tiedä mikä on, kepsi ei pidä ihan niinku kohillaan. Niin tulee aina semmosia, että huomaa sitten jälkeenpäin, että tostahan olisi pitänyt mennä ja yhtä tietä ei ollut ollenkaan, minkä se oli merkannut tänne. Semmonen on hyvä tiedostaa, kun tänne tulee, että vaikka tää Ride with GPS ei ole ehkä ihan se kaikkein paras ja toimivin, nyt tässä ollut pieniä haasteita ollut, niin on tää parempi kuin Google Maps, koska Google Maps ei täällä näitä pyöräreittejä ollenkaan. Eli sitten pitää valita, kun kävelen tai autolla, ja kävellen tulee portaita, ja sitten autolla niin se näyttää sitten taas noin isommat tiet, missä sitten kaikki autotkin kulkee. Tää selkeästi osaa niinku hakea tämmöstä pyöräiltävämpää reittiä, kun se hakee sitä, että missä muut on mennyt tämä appi päällä fillarilla. Hyvin tämä menee.
6 kilometriä tultu. Nyt tässä on vaihtoehto, taitaan 20 tai 60. Jos jatkuisi tämmöisenä, niin mä haluaisin ajaa 60. Mutta katsotaan. Silloin meillä olisi sitten niin kuin pelivaraa oikein hyvin seuraaville päiville. Ei tarvitse sitten siellä niinä päivinä niin kuin kirja. Jos tekee mieli elbata, niin voi elbata. Mentiinkö? Eikö mentiin väärään? Se sanoi turn sharp right, mutta se halusi varmaan erilaisen. Katsotaan, otetaan. Ei kun oikeassa ollaan. Ollaan. Nyt ei kepsi pelaa ihan normisti. Onko täälläkin Venäjän kepsihäirintää? Täällä on niin tiuhassa näitä risteyksiä, että tää osuu aika tarkalle, että me kääntyy oikeeseen, kun ei olla millään varsinaisella pyöräbaanalla, vaan tämmöisellä pikkuteillä. Kyllä. Tuolta sitten. Tää ilmoittelee nämä käännökset aika ajoissa ja sitä ennen ehti olla aika monta mutkaa. Hop, siinä oli liukas. Eihän tämä paha keli, kun tämmösenä jatkus. Joo, ei tämä ole mikään. Aha, nyt olisi tänne. No, kohta päästään Ei sitä kyllä mitään kääntynyt ennen tota. Täällä on nyt täällä päin, tuntuu olevan useita tämmöisiä, mitä se luulee teiksi, mitkä ei ole teitä. Päästikö me taas tämmöiselle polulle, mikä on näille kunnan työntekijöille? Kunnan työntekijöille, joo, kyllä. Nyt se saa ajaa vain autolla, jolla on silmät. Tai ei saanut ajaa, miten se meni? No niin, sieltä tulee taas auto vastaan. Mä en oikein ymmärrä, mikä toi kyltti on, että onko se tulee silmällinen auto vastaan. Kyllä. Siinä on ilmeisesti jollakin oikeuksilla saa ajaa. Se menee varmasti tuota alakautta. Onkohan se joku tonteille ajo sallittu tai joku semmonen? Joo. Siinä oli tuollainen lenkki tuolta alhaalta. Joo. Mitä sanoit? Ensimmäinen 10 täynnä. Kyllä. Nyt se alkaa kohta 10 päästä pitää alkaa tehdä sitten päätöksiä, että joo, se. Otetaanko riskiä, että alkaa oikeesti satamaan vai jäädäänkö? Eessäpäin näyttää kyllä aika samealta. Näyttää, mutta se joka suuntaan samealta. No niin, kyllä joo. Se on vähän. No se on 10 päästä katsottava. Se on 10 päästä katsottava. Siinä on vielä sitten 40 sitten tehtävää, jos se. Mut sitten se on taas se 40 pois sitten seuraavilta päiviltä. Niin se on. Se on vähän semmonen. Niin se on aina. Ootappa. Nyt jos mä otan tosta, jos noita ei tuleeko niitä vielä vastaan, niin otetaan kuvaa tosta, niin mä katson, että mitä siinä lukee. Tämän joenhoitoreitti vältä yleisten ajoneuvojen ohittamista. Ahaa, se ei ollutkaan sitten. Ennen aina kun on autolla ajanut ja nähnyt tämmöisellä kyllä tämmöisiä niin kuin laukkujen kanssa pyöräileviä, niin pitänyt aivan hulluna. No niin on. Mutta ei tämä paha, kun on kunnon vaatteet. Joo, ja eihän tämä täyspäiseen homma ole, sehän on selvä. Joo. Siinä oli taas tommonen hassu kyltti, siinä oli tytöt yritti saada käsin kaloja kiinni, että en tiedä mitä se taas tarkoitti. Joo, se oli tuota aikaisemminkin, siitä pitää kans ottaa kääntäjän kanssa kuvaa. Joo. On nyt pieni kulttuuriero, kun Suomessa yritetään tehdä niin semmoista, miten nyt sanois, neutraaleja merkkejä. Joo. Niin täällä ei ole. Täällä on tämmöistä niinku komiikkapuolta kaikki. Niin on. Kun tässä on sitten sellainenkin, että ne checkingit noihin on sitten 3 eteenpäin noihin hotelleihin, että me ollaan 11 aikaa tuossa potentiaalisen hotellin pihassa. Että. Joo. Mut sanoinko mä, että katsoin säätiedotusta, että niin pitkälle kun näkyy päiviä, niin loput päivät olisi auringonpaistetta. No niin, ei kuulosta ollenkaan pahalta. Ei. Joo. Ja tietysti mä en kattonut joka paikkakuntaa, että saattaahan se olla, että täällä paistaa aurinko ja sataa tuolla toisella puolella. Joo.
Ja nehän muuttuu. Niin, kyllä. Täällä varsinkin saattaa muuttua vielä nopeammin. Mutta toistaiseksi on aika rauhallisia reittejä löytynyt. No on, kyllä nämä kylät, asutusalueet, niin eihän täällä kulje ketään eikä missään, että Joo, ei ole jalankulkijoita, kun joku hullu siellä täällä. kyllä. Eikä juuri autojakaan. Nyt en tiedä, että mitä on tullut videolle, kun tuli kortti täyteen. Enkä kuullut, mutta ollaan Mimassa, joka oli tämä alkuperäinen tämän aamun ensimmäinen plääni, että täällä oltaisiin yötä. Ollaan täällä kuitenkin niin ajoissa ja keli on tämmönen, nyt taas vaihteeksi ei sada, mutta on tämmönen, että ei tää nyt mitään saa kyllä kulumaan aikaakaan, niin päätettiin, että ajetaan tästä nyt sitten Miossaan, vai Miossi. No anyway, 40 kilsaa eteenpäin, missä on sitten seuraavat auki olevat hotellit. Nyt tästä mennään katsoa, tässä pitäisi olla tässä kylässä semmonen vanha kaupunki, että löytyisikö sieltä sitten joku kahvipaikka tai joku. Niin. Poron kellot soi tuolla. Joo. Kellokas poro. Kyllähän tuon tuntee. Joo. Kuuntelepa. Täytyy katsoa noin pinnat vielä, että No en katsoin näistä. löysällä Joo. jossakin välissä. Täällä on nyt sitten tämmöistä vähän vanhempaa rakennuskantaa, mutta tää on kunnostettua selkeästi. Mutta eipä ole, kahvilat on nyt näköjään vähissä. Ei ole oikein turistisesonkia. Tässä on joku Joo. pizzapaikka. Mikä tämä paikan nimi oli? Oliko tämä Mima? Mitäs tehdään? Mulla on vähän semmoset vipat, että tämmöisissä turistirysien, mikä kiinni on tällä hetkellä, niin noi hintalaatuisuus ei kohtaa samalla lailla kuin Joo. jossakin tuolla tavallisen kansan paikassa. Että vähän semmonen fiilis, että tästä vain ajettaisiin läpi ja katsotaan seuraava kahvila. Niin, jos tämä turistirysään täällä on varmaan katsotaan nyt kaikki. Katsotaan Niin, se. siis vaikka tässä nyt, tossa oli joku pizzeria, mutta on kyllä pizzaa ei kyllä pizzaa saa kotonakin. Kyllä. Tää saapi liikkua. Lompolossa tarjolla joka toisessa talossa. Kyllä. Joo, mulla on vähän semmonen epäilys, että tässä saattaa lämpimänä kesäpäivänä niin olla kävelijää aika paljon tällä kadulla, mutta Joo. ja sitten olla auki noita kauppoja, mutta nyt on kyllä vähän hiljaisempaa. Konnichiwa. No niin, se loppui siihen se vanha kaupunki. No niin, se oli semmoinen nyt nähtiin. Oli nyt vähän markkinoitu semmoisena kauppakatuna, mutta ei nyt ihan vaikuttanut siltä. Ei ollut semmoista varsinaista ruuhkaa. Mutta katsotaan nyt, jos löytyisi joku paikka, missä käydään syömässä. Mutta voiko kuulla positiivisia uutisia? Ei kun 34 kilometriä jäljellä sinne, mihin ollaan menossa. Joo. Ei tänne paljon mitään. Kahvipaikka tulee matkan varrella, niin Sellaisen mennään. Tuossa olisi varmaan ollut, kun olisi menty tuolta alhaalta, mutta ehkä me tässä vielä joku löydetty. Mä laitan ajan vaan, mä tuun perässä. Joo, ei noihin säätiedotuksiin ilmeisesti täysin oikein voi luottaa, kun tähän aikaan piti tulla aivan kaatamalla. joo. Ilmeisen vaihtelevaa. Tuollahan jo vähän niinku kirkasta pilkottaa tuolta Vanhaa vuoren taivasta, takaa. joo. Mutta mä oon kyllä sitä mieltä, että nyt oli kyllä mukavampi, kun oli vähän tämmönen ilpoisempi tää sadepäivä, kun ajatteliko se on se 20, jos pitänyt olla nää sadevehkeet päällä, niin Joo. olisi tullut vähän niinku hiki. Siinä on kanssa pikkasen tiivistä metsää. Ajattelin, että oikaisenpa tuosta metsän poikki. Tästä on reuna.
saattaisi jäädä kulkematta läpi. Tää on nyt taas ilmeisesti tämmönen tulvavalli, minkä päällä mennään. Koska ton pampumetsän takana, niin siinä kulkee joki. Ja ilmeisen korkealle se sitten nousee sitten aina joskus. Loppu tämä sade niin kokonaan, niin mä vähän laajennan tätä kameravarustusta. Joo, ihmeellistä ääntä pitää. Blink blink kuuluu silloin tällöin. Joo. Mutta ei siellä näytä mikään eikä tuntunut, mikä eilen kokeilin niitä, niin ei tunnu mikään löysältä eikä muuta. Tosin noi äänet on aina välillä semmosia, että kun niitä sit lähtee niinku yrittää paikallistaa, niin se ei välttämättä tule ollenkaan siitä, mitä se tuntuu ajaessa tuleva. Joo. Toi runko johtaa sitten, niin se voi tulla aivan hyvin vaikka takapuolelta, vaikka se kuulostaa tosta eestä. Ei kuule, sulla menee noita hihnoja tonne väliin. Mitä takalta se kuuluu? Okei. Repuun hihnat on pinnojen välissä. Ilmanko se ei... Niin on nämä. Tätä takaa tää näkyy. Joo. No niinpäs. Joo. Siinä sen näki, että se ääni ei niinku tule aina sieltä, mistä luulee. Nyt näkyy takavalokin paremmin. Joo. No niin, nyt tuli korjattu eturengas. Joo. Se on hyvä, kun sulla on tää tämmönen pyörämekaanikko mukana, niin Joo. yhtä jos toista korjataan. Joo. Se... Ja sitten aina välillä sitten semmonen apumekaanikko kutsutaan osakasta. Joo. Sitten Samalla korjattiin eturengas ja takavalo. Kyllä. XP Planning on kyllä palvelu ollut kyllä melkoisen loistavaa. Mutta jos kovin paljon Vesa isompia ootte, niin sitten kannattaa tuoda oma fillari matkassa, koska Vesalla on Osaka suurin pyörä. Niin, sanotaan, että niskan päälle tämä vähän käy käsien päälle. Että tää ei kuulu kuulemma normaalipalveluun tämmönen, että tullaan tuolta 150 kilometrin päässä, sen tuli 100 kilometrin päässä sen Vopeen kautta kiersi siltaa pitkin niin korjaamaan fillaria, mutta saatiin nyt tämmöistä erikoispalvelua, että saattaa nyt liittyä siihen, että tehdään tämmöistä valtavan laajalle leviävää YouTube-kontenttia. Julkaisuun voima on mahtava. On. Ihan tälleen niin kuin 1000 katsojalla niin näyttää olevan melkoinen vaikutus. Ja ajattelin, että ollaan semmoisen 1 miljoona tiliä tekemässä. Mutta... Se tietenkin kerroit sille japaniksi, että sulla on 1000 katsojaa, niin se kuvitteli, että sinä sanoit, että sillä on 10 miljoonaa katsojaa. Joo, jotenkin näin. Mutta hetkinen. Otapa. Noin. Joo, jatketaan suoraan. Niin, se kato meinas silleen, että vähän samalla tavalla kun kerrotaan noi euroja ja laitetaan kertoimia, että saadaan jenejä, niin se on sama nämä katsojamäärät. Suomalaiskatsoja vastaa sitten aina 1000 Japanin katsojaa yksi. Tää ollaan muuten niin kuin puolessa välissä tätä päivää. No niin. Eihän tästä mitään tule. Mehän ollaan siellä ihan kauhean aikaisin. Me tehdään siellä uutta plääniä siellä sitten, että... Joo, katsotaan. Tietysti jos tästä löytyy kahvila, missä saa aikaa tuhrattua, mutta nyt on kyllä niin tämmönen sateeton keli, että... Ja jos se sitten... Siellä oli meidän ukkosta oli luvattu tonne 5 aikaa, mutta silloin me nyt ei enää olla... Pitäisi olla muutenkaan tien päällä. Välillä kun näkyy telkkarissa japanilaista arkkitehtuuria, niin näyttää niin rumilta, mutta ei nämä kyllä minusta ole. Nämä on oikein kauniita tälleen tässä. Ainakin tässä. No tuolla on nyt seuraavaa vähän tommonen. Katsoppa miten on renkaat siinä. Ne on oikein kunnon tunninkia. Se on vissiin puonut korkeammalta tuo. Joo. Taas niin se menee. Mennään täältä eestä. Tää on molemmin puolenkin.
saatiin aikaan paniikki. Nyt täytyy kyllä sanoa, että ihan hyvä, että hajosi sulta ketju, kun ei olisi päästy kokemaan kyllä tuommoista eilisestä ravintolaa. Ja No niin, kyllä. se oli kyllä niin. Aina tuommoiset, mitä tulee niinku yllättäen semmonen niinku hieno juttu, niin ne on jotenkin vielä hienompia kuin suunnitellut hienot Kyllä. jutut. En mä kyllä jotenkin arvannut, että täällä on niinku näin hyvää tämmöstä pyöräbaanaa. Joo. No niinku etukäteen. Mä olin ajatellut, että täällä nyt ajellaan tienvarsia. Tokihan tässä niinku autolla saa ajaa tarvittaessa, mutta Kato, sen on japanilainen avohakku. kyllä. Ne ei ole aivan tukkitavaraa noi. No ei. Korppi, se on aika laajalle levinnyt elukka. Oh. Pienempiä ne on täällä kuin meillä. Oh. Olisiko se nyt sit kuitenkin niin, että tuolla karumissa oloissa ne kasvaa suuremmaksi? Se on Niin varmaan niinku se lämmön säätely. Niin sehän häätyy olla, joo. Et niinku kylmemmässä niin ne on isompia. No, katsotaan jos tosta tulisi kaffila. Vaikka alkaisi olla kyllä semmoinen, että voisi siellä ihan ruokaakin. Kyllä se voisi alkaa olla. Eikö se kello kiela olla jo sitä paljon, että... 12. Joo. Voisi ihan syödäkin. Joo. No mut hei, tää kääntyy tonne asutukseen tää meidän reitti tosta jonkun matkan päästä. Mennään sen mukaan. Taas on tämmönen savun haju. Jää tähän laaksoon leijumaan sitten. Taas on sillä lievää ylämäkeä, ettei juuri huomaa. Ai mitä? Lievää ylämäkeä on, että... Niin no. On tullut aika pitkään lievää ylämäkiä. Joo. Tää on onneksi niin loiva, että ei silleen... Tuntuu, vähän enemmän pitää käyttää voimaa polkiessa, mutta... Minä ihan joutuisaan kuitenkin. Niin, nyt on sen kokoinen kylä, että luulisi löytyvän kahvila. Mä pysähdytään tuohon, niin mä laitan Google Mapsin, niin... Joo. Ravintolat. No niin, just mentiin ohi, siellä olisi ollut. Sitten edessä päin. Ai, nyt suljetaan kyllä 20. No tonne. 6 minuutin päässä ja... Eikö itellä ole ruokalistaa? No niin. Mennään sinne, laitetaan toi. Käännymme ympäri ja lähdemme takaisin päin. Hetken matkaan. Lähtikään tuolta. Tässä menee vähän pienempää tietä. Kokeillaan. Nyt kun on toi Google Maps, niin sehän korjaa koko aika. Vähän alkaa tihkumaan sopivasti. Jos se vaikka ruuanajan sataisi, niin sitten sen jälkeen helpottaisi. No onpa tämmönen pitkä mäki. En ei oo tottunut mäkiä vielä täällä ajamaan, niin tätä tuntuu riittävän. Tuolla. Tämän näköinen ruokapaikka tänään. Tämmönen ruokalista. Ihan tosta selvän saa. Siitä löytyy vaikka mitä. Ja pöytä panttiin tällä lailla lämpeänä ja kyllä on vähän matalampaa pöytää ja sillä isäntä pari koppia. No, siihen tuli mulle eteen eväät. Toi tämmönen lämmin levy, mistä voi sitten ottaa aina ja syyä. Ai että. Kyllä tämä Japanissa tämä ruokapuoli. Siinä on pieni kökkärä, joka pitäisi ottaa ja vetellä kituusia. Se on kato, kun pyörällä kun menee, niin saa syödä niin paljon kuin huvittaa. Se on tämä pyörämatkailu. Niin voisi sanoa, että lämmitä periaatteessa. Kyllä, ei ehdi jäähtymään pöydässä. Tää vaan varo, ettei sormia polta.
Mutta olipa vain hyvä ruokapaikka. Ai että, nyt on kyllä kylläinen olo. Siniset valot meillä. Ja täällähän valot ovat sinisiä, toisin kuin. Jaha, laitetaan pillari päälle kanssa. Näppärämpi oli se ole tuossa tiellä, mutta niin kapea, niin ei viitti häiritä liikennettä, kun tämmönen kevyen liikenteen väyläkin kuitenkin on. – 23 kilometriä noin kohteeseen. Kohde on vielä vähän epäselvä. Katsotaan, ei ole vielä hotellia valittu, mutta heillä kylille ja katsotaan, sitten siellä oli useampi hotla. Katsotaan vähän, että miltä näyttää. Tosin täällähän nyt näköjään päältä päin ei voi yhtään arvata, että mikä on hyvä ja mikä on huono. Tuossa edellisessä ravintelissa, niin sehän oli siis saanut Google-arvossa, joka oli 4,85, niin ei ole kyllä ihan tyhjästä tempastu, että oli niinku hyvää. Erittäin yksinkertaista, mutta mielettömän hyvää. Ja tää se maksoi 2000 juomineen, siis limpparia ja alkoholmahdollitonta olutta, niin Vesalla munakas ja mulla toi soba, niin 2350, eli no niin, no se on semmonen 14 €, 7 € per naama. Nyt on kyllä vähän heikompilaatuinen tää meidän pyörätie. Jos on saatukin ajaa niin loistavaa pitkästi. Mutta nyt sitten, en tiedä, jos varmaan jos oltais jatkettu siellä sitä joen vartta, niin siellä varmaan menisi se vallilla menevä tie. Taitaa mennäkin edelleenkin. Näyttää siltä, mutta mennään nyt tähän, kun tähän on tullut tämmönen piirrettyä. Pysähy hetkeksi. Mitä? Pysähy hetkeksi. Joo. Täytyy munat asetella paremmin housuun. Kai sä teit osan matkaa. Jostakin muuten pitää ostaa juomista. Niin pitää. Mulla on vielä repussa, mutta jaksottaa reppua selässä. Mutta silti voisi käydä jostakin ostamaan. 21,7 siihen oletetulle hotellille, mutta siellä nyt on sitten siellä on vaihtoehtoisia, katsotaan kun päästään paikan päälle. Niin. Joo. Olisi pyörän korjaaminen kestänyt tunnin pidempään, niin ei kasvittu ollenkaan. Niin, se on oikeastaan sen vika. Niin, kyllä. Ei se niin hyvää palvelua ollutkaan. Ei. Tarkemmin ajattelee. Niin. Varmasti tiesi, että. Joo. Kehtää naruttaa ja suorastaan kusettaa turisteja. Kyllä. Se nyt on tässä havainnut, että näillä Japanin alkeilla, jonka tässä nyt jollain tapaa hallitsen, niin näillä nyt jossain määrin täällä pärjää. Ihan semmoisen sujuvaan keskusteluun ei pääse, varsinkaan kun ne yrittää puhua sen englantia. No, kaikkien parhaiten pärjää noiden vanhusten kanssa, jotka ei osaa sanakaan englantia. Niin ne edes yritä. Niin niiden kanssa niin saa vähän niin jotakin puhuttuakin. Sitten taas. Siinä on hienoja kattoja. Sä voit pistää teidänkin katon uusiksi, kun teillä on vähän tommonen mansardikatto, niin puuttuu noin tommoset krumeluurit. Täytyy alkaa. Siihen kato, joku lintu on siinä. Pistää kuvia saada töihin, kun menee kotiin. Niin, vähän sotkaa siihen laittaa. Niin. Katos, alamäki. Näitä ei olekaan montaa ollut, paitsi ravintelista, mutta muuten ne ovat olleet vähän vähissä. Taas tulee vodaa niskaa, mutta ei se mitään. 20,9 kilometriä jäljellä, tää ei ole mitään. Ja vaikka nyt menisi vähän hitaammin, niin sisäänkirjoitukset on 3 alkaen, niin meillä tää nyt ennustaa 14,35. Riisipelto. Pieniä riisipeltoja. No, ei ole mitään Uncle Benin viljelmiä noin. Ja tässä taas näkyy. Kato, taas on noita. Heti jos on pikkasenkin pihaa, niin siellä on puita. Täällä on taas astetta komeampia kattoja nyt sitten.
Kissa. Ensimmäinen kissa täällä. Terve. Ei vai. Japanialainen kissa. Joo. Katsoit epäilyttäviä turisteja. Jahas. Taas on vähän kosteaa. Sellaista se elämä on. Nyt on riisipeltoja. Nämä jäi näkemättä tuolla Portugalissa, kun oikein vartavasti oli reitti riisipeltoja ja halki. Mutta täällä näkyy ihan oikeita riisipeltoja. Se ei näytä siltä, mutta koko aika on ylämäkiä. Siis harvakseltaan pieni alamäki, mutta nyt on hetki tasasta. Se on jännä, se on niin loivaa ylämäkiä, että sitä ei havaitse, mutta sitten kun polkee, niin sitten kyllä huomaa. Siinä on oikein pampumettä. Joo, niin no. Siinä on onkipappa poikineen. Niillä voi vähän isompia kaloja narrata noilla tommosilla paksuilla. Joo. Nämähän on perhovauvoistakin kaikista kalheimpia, jotka on pampusta tehty. Joo. Pitäis ottaa tuosta vähän pampua matkaan, niin vois veistellä itse perhovava. Joo, kyllä. Ja kun se pitäis olla semmonen 10-jalkainen, niin se on vähän hankala kuljettaa. Se pitää katsoa teille semmosia jatkokappaleita siihen. Niin. Semmoisiksi 0,5 metrin pätkiksi. Ja nyt se alkoi satamaan. No vielä vajaa 18 kilometriä jäljellä. Nyt alkoi muuttumaan ilma kosteammaksi. Toivotaan, että jos se tästä paheni, niin ei tässä mitään. Ilmoitti, että ei voi ladata, kun sataa vettä. Mä laitan ton johdon tonne. Noin. No, sit jatketaan. Katsotaan, jos on joku kauppakioski, niin voisi ostaa juotavaa. Se on matkamuisto joulupukki myymällä. Ei. Joo, mahtavaa. Tuolla olisi mennyt vielä äkäsloppolo jääkaappimagneetteja myytty. Joo. Tosta saa juotavaa. Prokarisvet. Tähän pitää olla näköjään kolikoita sai seteleitä. Sulla on jossain siinä lähellä. On. Mun pitää maistaa tota prokarisvettiä. Se ei kuulemma ole hyvää, mutta... Mikä? Tämä? Ei, mutta otetaan tommonen pullo. Prokarisvetti. Niin. No, jotta tulee sinne rahaa, niin katsotaanko. Pitääkö sitä mitä järjestyksessä tää toimii? Painetaanko sitä ensin? Ei, me laitetaan ensin rahaa. Mutta nyt odottaa niitä riittää. Niin se antaa loput takaisin. Noin rauhoitupa hetkeksi, mitä sä oot sinne laittanut. Nyt. Noin tää kyllä toimi. Otti se rahat kuitenkin. Otti rahat kyllä, mutta ei muuta tehnyt. Niissä ei lue mitään. Tää on varmaan pois käytöstä kuule. Otti se rahat. Rahat otti kyllä, mutta sinne meni. Eikö ne tuli läpi? No niin, näistä on virta pois. Tossa toisessa on virrat. Ei kun ei ole siinäkään. No niin, jatketaan matkaa. No niin, eli... Jututtajat touhua. Joo. Sen näköinen kyllä, että sillä voisi olla marketti. Tulee vettä sen verran, että voisi pysähtyä marketissa. 7-Eleven siellä. Sinne mennään.
Family Mart oli lähempänä, mennään siihen. Tässä on oikein pyöräparkkipaikka. On ilmapaikka. Eikö se on polkupyörille? Mitä noilla kolikoilla saa mitään tarvitse. Joo. Nyt täytyy ottaa ihan kuva. Nyt on asiallista. Pyörille on parkkipaikka tässä näin niinku oven edessä. Todennäköisesti loppu batteri. No ei se mitään, sitä nyt ollaan ilmat loput. Mykkänä mennään. Tää on hyvä, kun ylämäessä aina muistaa laittaa virrat päälle, niin saa muistuu valotkin laittaa päälle. Oho, siinä oli greippejä. Greippipuita oli siinä pellollinen. Ja sitten tässä on mandariinipuu. Niitäkin on useampi. On täällä kun tässä varmaan omaankin pihaan istuttaa. Kun tälleen marraskuussa, kun tulee kuitenkin hedelmää. Joo. Siinä on. Hieno paikka. Voisi olla hienompi kuin ei se taas vettä, mutta persikkaa on nyt ihan niinku oikein persikko. Reippiä on ihan oikeesti se. Kyllä. Syksy, kun on nyt äkkiä maasta. Eli joihinkin puihin tulee ruskaa ja joihinkin ei. Mä ajattelin, että täällä on aivan lehdetöntä, mutta tultiin näin myöhään. Mutta ei täällä ole. Täällä on selkeästi lehdet puissa. Mutta tietysti voi olla, että ne on ikivihreitä. Se on mahdollista. Pyörätie. Minä sitten olla haastetta meidän hotellin kanssa, kun tää koko kaupunki täynnä. Kaikki hotellit täynnä. Tästä löytyy yksi huone. Vielä pari päivää sitten oli vaikka kuinka paljon löytyi vaihtoehtoja. Nyt ei kyllä niinku noista nettipalveluista ei löytynyt enää ollenkaan. Eli sitten tultiin vaan kysymään ja näillä oli yksi vapaa huone, niin se me saatiin, kahta ei ollut. Nyt voin sanoa, että ollaan niin kuin Japanissa. Suomessa ei löytyisi, ei ehkä mistään muualtakaan nyt tämmöistä. Tässä näin. Eli tässä on tämmöiset tuolit, joissa nyt sitten on tarkoitus, että otetaan kengät pois. No, mulla on eriväriset sukat, että näkee sitten, että kumpi on kumpaa jalkaa. Sitten on kirjoitettukin vielä. Mutta
eipä tässä vielä kaikki. Sen lisäksi. Sitten täällä on näin niin kuin huoneittain. On tää tämmöset kaapit, mihinkä sitten voi laittaa kengät. Ja täältä löytyy sitten tohvelit. Noin. Otetaan kaappi kiinni ja noin lukkoon ja avain mukaan. Ja nyt meillä on sitten niinku tohvelit jalkaa ja kävellään sitten huoneeseen, mikä on sitten tossa. Kun siirryttiin koko lattiamatolle, niin täällä ei kävellä kengät jalassa. Siistiä. you.